Semmonen juna meni siinä ja meikäläinen täällä parvekkeella vetelee nyt tällaista naamariin tällä hetkellä. Lihaperunasosen laatikkoa ja juusto, tämmöstä juustoa. Vähän kuin koskenlaskia tällaista juustoa naamariin. Mä katselee tonne päin, kun sieltä kohta tapahtuu jotain. Mitä tuolla tapahtuu? Tavallinen juna tulee. Tavallinen juna sinä meni. Joo. Nyt sitten tällaista pöperöä naamaria. Mitä mä nyt sanoisin? Ihan. Maistuisi varmaan sullekin. Ehkä suolaa saisi olla kyllä vähän. Mutta muuten ihan 5/5. Ei muista kun mä lähden nautiskelemaan lihaperuna sosen laatikosta ja ei tässä muuta kuin näihin herkullisiin hetkiin täältä tähän. Näihin kuviin ja tunnelmiin täältä tähän. Maistuisi varmaan sullekin.